Oho! Rypäs niitä kommoja ahventuas. Nous. Joo, ja tässä jikaaksessa sitten niin kuitusiima on se paras. Vetolujuus on kuidussa ihan omaa luokkosa. Se tuntuma, se ei veny. Ja se tartuttaa myös kalaan paremmin. Sitten kun on värillinen siima, niin siitä pystyy helposti pelkästään siimasta jo seuraamaan sitä kalaan tärppiä. Mutta yleensä kun tämmönen jikivehket on, niin jikkaksen tarkoitettu herkkä vapaa, siinä hyvä kuitusiima, niin se tuntuu kyllä käsille ihan tänne vappaan asti, kun se kala antaa pikkunenkin kalaa tärpi, niin se tuntuu ihan niinku kätteen asti. Itse koetin joskus, kerran on koettanut, että hikaa sitä monofiilille, niin siinä ei tunne niinku ei yhtään mitään, kun se kalaa, että kalaa tekee tärpin, niin. Ja sitten solomu tietenkin kannattaa opetella hyvää tekemättä. Palomar solomu on just hyvä, että. Ja ahvenelle hyvät paksuet on 0,10-0,14 milliä. Kuhalle 0,14-0,18. Ja haavalle 0,20-0,30. Itse käytän tätä kuitusiimoa. Jikauksessa niin kuin myös sitten muussa kalastuksessa, että haaven kalastuksessa he sun muussa. Kuha. Kom here kuha. Vapore. Olipa nälkäinen ahvi. Aika syvä otti. Tuohon se otti taas tuohon. Mikado Fyryo. Mikä tiellä on? Tällä kuhaa kun on tuossa niin. Haha, okei. Tuli kyllä niinku tukki, no sinne meni. Tämä haki tuli kuin tukki perässä. No, pikku haakiko se on. Vitsi. Vitsi. Haaven tuppi kävi morjistamassa. Tuo on se paikista pahinta. Nyt on sen verran iso haaki polskasti tuossa, että nyt lähdetään vaihtamaan äkkiä arsenaali. Nyt lyyvää heittoperhoja ja kumia tuohon niin paljon kuin kerettä. Isompa tai kumia. Vittu mikä loiskaas. No niin. Tarjottaa ensin sille tätä punaista kumia. Red Tigeria. Se on tuossa. Mikä on tuo koivu, niin suoraan tuossa eessä. Tuosta suora linja. Saattaa olla tuossa lumpeikossa. Siinä on sopivasti. Minä olen muutama haaven tuosta lumpeikon eestä suoraan. Tuosta takko, niin. Saattaa olla siinä kytiksessä se haaki. Nyt on kiinni.
vittu irtos. Joo, eilenhän sitä tuli nyt sitä draamaa vähän videolle, mitä joku kaipas. Räikkä huusi ja näin edelleen. Joo, siinä se oli. Siinä se oli se. Pikkusen isompi haaki oli siinä kytiksessä ja tuota, tällä kertaa se jäi vielä veteen, mutta tilaisuuksia tulee. Minä olen kuitenkin sen verran aktiivinen kalastaja, että vielä se otetaan. Joo, tässä taas veneellä tien reittiä ja tutkin paikkoja, uusia paikkoja. Tätä joen tätä toista pieltä, niin tätä alakupieltä nyt tässä niin käyn läpi, että minkälaista on tässä alakupiässä. Tästähän minä olen jostain kohikuhijakin suonut. Testailu. Oho! Vittu, tää löi läheltä. Ihan läheltä. Spintupe. Siinä on tuo spintupe disko nyt. Elikkä tämä on tuota musta hoppe. Musta hoppe spintupe. Joo, pitää tässä nyt lähteä vähän aamukalansa käymään ja koettamme, että tuota, olisiko siellä mikke purulla. Tässä ei ainakaan ihan nyt tässä kotirannassa niin kuha on heikolla purulla, että pitää lähteä muualta kahtelemaan nyt kuho ja haakki. Haakiko siellä tuu? Ai, repihän se sen poikki. Jaha. No haukiko siellä taas rymää? Nyt on perukin, niin ei pidä se herra haaki. No niin, no mene saatana sinne sitten. Äkkiä, nyt tuli kohdekala. Saattihan me se kohdekalaa sieltä vihdoin. Herra kuha. Kuhaahan siellä on ykkös nää sinne. On kyllä pienkaveri. Mutta ahne. Pieni kaveri oli vähän ahne. Mikäs sillä nyt on? Kuhaa sieltä. Vittu pääsi irti. Nyt oli Flying Wish Hunt. Minnekä se nyt lähti? Se imas kyllä syvälle, huhhuh. Joo, se on. Tämä kala lähtee muutenkin kyllä mukaan, mutta olisi lähtenyt muuten niin nyt, mutta nyt on niin syvä. Ihan tulla pahasti kiinni. Ja tuolla kun aina jos kalaa ruppee yhtä vuotamaan niin kuin tuolta verta kiduksesta tai tuolta, niin silloin ei suotta kasin lasku. Tämä kaveri on tehokas peli. Katsottapa se näkyisikö se uinti yhtä tuossa pinnassa.
Se on tosi tappava tuo uinti. Vittu! Haakihan siellä olikin. Ei pysyyn. Pitäis perkele tuohon kierimmän itsensä tuossa kerran lumpen ympärille. Niin. Affe. Nyt on. Tämänkertainen kalastuspätkä ja ensi jakso onkin sitten pitempi. Se 20. jakso, eli se on 20-30 minuutin tullut olemaan pitkä ja siellä katsellaan taas uusia kujeita. Nyt on vähän ollut huonoa tuuriakin mukana, että ei ole oikein kalavenen ole pysyä, mutta semmoista se kalastus välillä on. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.